leveli ja Oxman Design esittäisi Roadman's Soul. Kaksi suomalaista miestä eksyy New Yorkin no-go-zoneelle. Päätyvät viidakkoon Jamaikalle. Löytävät itsensä ilman ruokaa ja juomaa Kuubasta. Tervetuloa matkalle, josta ei ehkä ole paluuta. Jamaika alkaa riittää. Seuraavaksi kohti Kuubaa. Tämä vuosia Venäjän kanssa veljellyt maa tarjoaa meille takuulla elämyksen. Moving to the front of the aircraft. Please remain comfortably seated, therefore onto the roll number is called. Mulla on aina matkustaja tällä lennolla, että pikkusen jännittää, että minkälainen tää kone tulee olemaan. Sanottiin, että minä ollaan menossa, niin katsoin, että nyt lento on ok, mutta kai se kuski jostain löytyy. Jännittää tuohon tähän lentoon. Jos tulee hätälasku, niin ne voi nanssille. Saman tien sitten, kun ollaan krässätty, niin yö auki. Ei hukuta, niin helposti siihen mereen. Luotta onko vaan tähän lentoon. Saa valita paikat, kun ei oo Eleven Twelve. Perälle. Ei, 12 sana. Tässä on katsottu valmiiksi toi käsky, että ollaan osa miehistöä nyt, että pitää ottaa jostain hätälasku, niin pitää opetella tää ulkoa, että miten päästään ulos tuosta. Meille sanottiin, että me ollaan ainoita matkustajia. Tällainen äijä tuli tähän istumaan. Ei puhunut kukaan sille mitään. Ja kun päästiin kentälle, se äijä vaan katosi. Kentällä meitä odottaa 15 tullimiestä, 4 lääkäriä. Mennään koronatesteihin ja siitä sitten kuulusteluihin eri paikkoihin. Ja meiltä kysytään kaikki mahdollinen. Jamaikalla pakotin Ekiin pesemään vaatteet ja repun tarkistamaan kaikki, ettei missään nimessä löydy mitään eikä jouduta vankilaan. Kyllä näin koirahaisto Erkan harrastukset ja mentiin täydet sekin kautta. Kun mä tulin kuulusteluhuoneeseen, Ekin ilme oli karu. Siinä oli testeripöydällä, joka oli värjääntynyt. Siellä oli löytynyt pikku hippu. Siitä olisi voinut saada suoraan 2 vuotta, mutta onneksi ei ollut mitään isompaa. Ei löytynyt onneksi mitään, että ei tietenkään ollut mitään tästä päällä. Ei edes ollut. Mulla on vielä neitsis peppu, hei, overreasonista. Joo, ei kaikki kunnossa, mutta tiukka kysymyslista ja mulla on helppoa, kun ei polta, niin vituttaa tällaista äijän kanssa reissua. Matkan suunnitteluvaiheessa olin kieltänyt Ekiltä polttelun, koska tiesin, että tuomiot ihan hullut. Yllätyksenä tuli, että pankkiautomaateissa huijauskurssi, ei kannata nostaa rahaa, ja tää äijä ukotti viimeiset 50 euroa meiltä. No niin, saavuimme Santiago de Cuba. Oli Anssi ottanut vähän himmeämmän Airbnb, ja meillä on tämmönen 3-kerroksinen öykkytalo. Ei siinä. Looking good, man. Myös naapurikatolla on sikoja. Mutta se selittyy nopeasti, kun kaveri laittoi tekstiviestin, kysyi mitä se syö, ja sanoi, että se syö nautaa, joka on kiellettyä. Eli Ekillä on nyt kielletty pilvi ja nauta. Hyvän näköinen sikala. Sit kaupungin etsii ruokaa, alkaa olla kyllä suhteellisen nälkää jano. Junnu, ootko kotona? Kuubassa on ollut edellisellä viikolla kaasuräjähdys. Kaikki kaupat ja kioskit on kiinni. Ja tämä paikallinen R oli myös kiinni. Ei täällä mitään ollutkaan. Vesi on loppu kaikkialta. Vielä keittää vettä ja laittaa pakastimen. Tää
tää on kyllä superkaunis paikka, vaikka tämmönen betonimesta. Kaikki kadut näyttää samalle, ladoja, hevosia, betonia, jonoja. Jos jonnekin tulee jotain, vehnäjauho vaikka, koko suku tulee jonottaa, koska on pula. Amerikan autoja myös. Mut nyt alkaa olla sen verran nälkä, että on pakko turvautua paikalliseen apuun ja kysyä, että voitko joku hankkia meille riisiä tai ihan mitä vaan. Jes, saatiin ruokaa. Nälässä kaikki käy. Kananmuna ja onks tätä linssiriissettiä? Tää on jännä mesta. Tää toimii kuin keskiaikainen kaupunki. Jokainen tietää jostain jotain, mistään ei saa mitään. Eli sun pitää tietää tyyppi, joka tietää tyypin, joka tietää tyypin, josta saat ostettua kananmunia. Ja sit se ketju vaan jatkuu. Vettä ei saa kaupasta, pitää tietää tyyppi, joka tietää tyypin, joka tietää, missä se vesipulko on. Tulee semmonen fiilis, että se voisi olla jossain keskiajalla, että sä tulet laivalla rantaa ja sitten sun pitää metskaa ne kaikki systeemit ja löytää ne säätäjät, jotka hankkii sulle sen tavaran, mitä sä tarvitset. Yhden kauppakassin kasaaminen vie yhden päivän verran, jos se ei välttämättä riitä. Ja siltikään sulla ei ole mitään kasassa. Näin saadaan rahaa. Rahat loppuu. Löytyy tyyppi, joka sanoo, että miten pystytään saamaan paremmalla kurssilla nostettua rahaa. No, automaattisesti ei kannata ottaa. Mennään pesukoneostoksille. Ostetaan 3 pesukonetta. Maksetaan ne kortilla. Pesukoneet kannetaan ulos, että kameroissa näkyy, että ollaan oikeasti ostettu ne. Hustleri lyö meille käteistä kadulla ja ilmeisesti käy palauttamassa koneet. Ei jäädä katsomaan. Saletisti laiton ratkaisu, ei tätä kyllä enää. Nyt Ekiltä on kielletty naudanliha, pilvi ja pesukoneiden osto. Koska kaikesta on pula, niin myös sähköstä on pula. 3 kertaa päivässä lähtee sähköt pois. Siihen pitää varautua, että on kaikki ladattu akut. Mut sillä ei ole kaupat auki, ei ole ravintolat auki. Mitäs sitten? No tietenkin, juot rommia katolla ja järjestät bileitä siellä. Uusi päivä. Tänään pitäisi päästä ihan oikeaan kauppaan ja saada niinku oikeesti ostettua sitä ruokaa. Taas odotetaan. Päivällä lähti taas sähköt ja kauppoja. Kaupat on kiinni ja taas odotellaan, että päästään kauppaan. Vihdoin kaupassa meinaan saada sydänkohtauksen. Täällä on pelkkää tyhjää. Tällekö Neuvostoliitossa tuntui asua? Ja tää on vielä dollarikauppa, eli paikallisilla ei oo tänne asiaa, vaan tää on niinku parasta turisteille. Vähän niinku Stokkan herkku, eli ykkösistä ykköskauppa. Täällä on papuja, riisiä oli ehkä siinä vähän. Sit siinä on tomaattia. Kelatkaa, että oikeesti porukka niinku ihannoi jotain sosialismia, huhu. Sit täällä oli, tää oli hyvä. Mangomehu. Tää antoi sokerilevelit ylös, et pysty olla pyörtymättä. Viini oli paha, tossa oli muroja, mutta täällä ei saa maitoa, niin ihan turha edes yrittää syödä mitään muroja. Sit kävi tuuri, sähkökatkosta jo illalla. Ja Malekonilla, eli NS Torilla, vois saada jotain ruokaa. Kävisikö semmonen flaksi, että monen päivän jälkeen saisi vähän niinku ruokaa jopa? Oisko silleen? Onnellinen mies.
Kuupalainen leipä, hyvä. Viikko San Diego de Cubasta tulee täyteen, aika lähteä Valladeiroon ja Havannaan. Huomenna lähtee juna. Ja sitä ennen pitää käydä hankkimassa vähän hyvää mehua matkalle. Lentää aina tulee paidalle tämä mömmö. Näin juodaan tätä. Ei ollut junia, ei ollut busseja. Monen päivän. Seuraavaksi on lento. Toista kertaa tänään aamuna menossa asemalle, kun lentoja ei löytynyt ja mitään muutakaan keinoa ei löytynyt. Parin päivän päähän sitten se Havannan bussi pitää varmaan ottaa. Katsotaan mitä se vielä tulee. Aivan älytöntä säätöä. Yleensä reissuun liittyy säätö, mutta täällä se jotenkin on niin sairaan paljon vaikeampi, kun nettisivut ei toimi ja mikään muu ei toimi. Jonotuskulttuuri on mitä on, mutta itse olemme tämän valinneet. Nyt alkaa jo kuumottamaan. Me ollaan vankina tässä mestassa, ei päästä pois. En tiedä monta yötä viikkoa täällä joutuu vielä olemaan, että täältä pääsee toiselle puolelle saarta. Oltiin kuullut, että täällä on joku ravintolassa aggregaatti, että ehkä pysty saamaan ruokaa, vaikka on pimeetä. Tsekataan mitä käy. Löytyi. Kuupassa paras safkaa on katkaravut. Maustaa nää ei kyllä ihan hirmu hyvin osaa, kun täällä ei mitään mausteita missään, mutta katkarapu on hyvä. Tässä vaiheessa oli niin vaikea olla, koska oli niin huono keli ja ei ollut ruokaa ja halutaan pois tästä kaupungista. Päätettiin, että lahjotaan joku, että päästään. Tää rupes riittää. No niin, vihdoin päästiin autoon. Saatiin taksi, otettiin. Oli joka halpa. Katsotaan mitä tulee. 12 tuntia autossa. Hirveä säätö. Mutta tää on meidän ehkä ainut keino tehdä taas. Meidän Airbnb-tyyppi varoitteli, että pitää olla varovainen näin, vaikka kauhean luotettavalle porukalle. Kilometrin jälkeen on jo konepelti auki. Enää on 16 000 kilometriä jäljellä. Paljon eikä? Paljon sanoo? 800. Vau. Alkaa näyttää sille, että ollaan pääsemässä kohti pääkaupunkia. Tää oli sika hidasta. Koko aika oli hevosia edessä. 3 kertaa menettiin ajaa hevosten päälle. Kuski pysähtyi ja huuti noille tyypeille, koska ne ajoi keskellä tietä. Se oli vaarallista. Meillä oli mehua, sit saatiin tästä vähän safkaa. Nää oli niin kirpeitä, että voinut syödä. Lehmät oli kans vaarallisia. Tässä vaiheessa oli 2 kolaria. Löytyi Pringlesiä tältä huoltoasemalta. Maksoi 5 euroa purkki. Dollareilla piti maksaa. Joku oli ajanut hevosen päälle, tämmösen hevossysteemin. Näitä kolareita oli paljon, mutta eiköhän ole kuvata, kun sillä oli jotain ruumiita. Not good. Kahdeksan tunnin jälkeen keli huononi. Niin vielä on monta tuntia jäljellä. Kolareita oli ollut hevosia tiellä. Miten sä näet, jos tohon tulee hevonen eteen? Ja niinku tulikin, mä olin aika varma, että henki lähtee. Katoin takapenkille, eikä kattomaan silmiin, veti luurit korville ja rupes nukkumaan. Sanoin, että ei ehkä halua nähdä, kun törmätään johonkin. Ja sanoin, että näytin niin panikissa olevalle, kun katoin etupenkiltä ulos, että parempi vaan nukkua. Tää oli hulluin automatka ikinä, en toivu kellekään tätä.
Tää äijä oli ansainnut rahansa. 15 tuntia hullua ajoa. Kiitos, olla hengissä. Okei, okay, saat tossa on syvä. Thank you very much. 14 tuntia ajo ketosta, tultiin tämmösen kuukautti vahingossa kuin All Inclusive hotelli. Tähän on vittu mennä kuin Ruotsin laivalla. Ilmasta viinaa ja kai en minä tiedä. En oo ollut täällä. En harrasta, mutta sieltä ketosta tänne, niin aika suuri tommonen hyppäys eri maailmaan taas. Tässä kävi nyt tälleen hassusti, että otin halvimman paikan, mitä löysin olevinaan täältä hyviltä hiekkarannoilta. Maksu 22 euroa per naama. Täytyy myöntää, että tämä San Diegon jälkeen, kun tulee tämmöiseen, mistä saa mitä tahansa, tää on ihan melkein vähän liian paha kulttuurishokki. San Diegossa me 3 päivää etsittiin vettä. Tokapäivänä löydettiin ruokaa jostain. Ja paikallisilla sama ongelma. Niillä ei ole vettä eikä ruokaa. Nyt 1-2 tuu tämmöseen ihmemestaan, missä saat niin paljon mitä tahansa, mitä haluat. Ja kaikki tulee suoraan käteen ilmaisiksi. En oikein fiilaa edes tätä. Tän pitäisi olla yksi maailman kauneimmista rannoista, mitä on olemassa. On tää. Alan dikkaamaan. Toisinaan elämä potkii päähän ja on kurjaa. Muistelee näitä hetkiä elämästäni, niin jaksaa minkä tahansa läpi. Painakaa mieleen tää mestä. Maailman hienoin ranta. Bamba Klaana. Kaksi yötä resortissa alkoi riittämään. Lähti etuajassa Havanaan kattoo, mikä meininki on. Otettiin Airbnb Malekonin Miramarin päästä, jossa ehkä loukallinen meininki, toisessa päässä on se vanha kaupunki, turisteja ja häsläystä. Taas sama ongelma, pitää hankkia vettä ja ruokaa. Löytyi tämmönen marketti, josta pystyi saamaan ehkä jotain hedelmiä. Täältä saatiin jotain kasaa, täältä sanoi vettä. Käytiin 5 eri paikassa kyselen vettä. No, kyllä mulle täältä ehkä jotain löytyy. No agua? No agua. Como todo mundo se puso por aquí. No, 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 es por allá. Riven! No puedo creerlo. Jees, meillä on jääkaapissa ruokaa. Se oli kanaa. Vesimeloni, kananmunisikana, mango, valkosipulia, jota on vaikea löytää. Sit lähden stunttaan tanssitreeneihin. Se oli näkemmin frendiä tällä alueella. Onkohan tää Ansa vittu? Ollaan lähes treeneistä ja nyt ollaan käytiin jäätelöllä ja nyt ollaan menossa tonne rantaan päin. Tää on himmeä meistä, Factory. Mä oon paras klubi. Mä oon kuitenkin ollut Bergheimissa ja kaikkialla. Missä ei ole näin hyvä klubi. Tää on niinku live-puoli. Sitten on tämmönen chill house puoli. Sitten tämmönen hip-hop puoli. Sitten tämmönen ulkoinen reggae puoli. Tää hullu. Sitten on tämmönen vähän reivi elektropuoli.
Sitten täällä on taidenäyttely, sä pystyt ostamaan ehkä täällä taului, kaikille jotain. Aivan hullu mielestä. Siis mä tykkäsin tauluista täällä. Kaikille löytyy jotain. Tää oli hieno taulu. Tää oli mun lemppari. Tosi kiva. Täällä maksetaan, kun lähdetään ulos tällaisella kortilla. Ja voitte kelata, kun monta sitä ihmistä jonottaa maksamaan samaan aikaan. No, sitten jatkot. Airbnblle, kova meininki ja rommia. Ja oli muuten darra. No, hampurilaista naama jätti mennä katsomaan, mitä sen on siellä vanhassa kaupungissa turistialueella. Onko mukava paikka Darrassa? No. Suomesta ollaan. Aika mukava Darrassa noin, että on haaste erittäin jakso. Meneekö, kuinka nopeasti menee tunteisiin? Hyvin nopeasti. Jakso menee kyllä aina monta minuuttia. Nyt mennään. Häh? Maybe later, never say later. Later. Hey, no problem. See, my playing the corner. You want table outside? It's my family cooking for you. Okay, okay. Free internet and free drink. Okay, gracias, gracias. New York. No thanks. Huh? No thanks, Becky. Send the money? No, we are good. Taxi? No, all good, thanks, man. Blessing for me, my friends. Huh? How are you? Sorry. No blessing for me. Ei, ei, sorry. Toin syystä. Toin syystä. We like art. Toin syystä. Ah, see. Yeah. Mojito? No, thanks. We are good. Present for me, my friends. I have many friends who are hungry. Sorry. Eh? I have many friends who are hungry. Sorry. Oh, my God. Yeah. Life isn't easy. And Cuba is cool. I know. Struggle. Everybody. Toi mesta oli Darrassa liikaa, ei enää ikinä tota. Löydettiin onneksi rauhallinen chillipaikka. Vetä happee, rauhoittuu. Tai niin me luultiin. Final round. Ok, ok, toi oli vähän tyylinen. Tässä oli joutu poliisit soittamaan, kun porukka tappelee ruuasta. Oikeesti porukalla hätää ja ei vaan saa mistään massia, tää on nihkeetä. Mut ei se myöskään ole kiva olla se automaatti. Tuo alas sieltä! Lianilla! Joo, joo! Et sä tiedä, mä oon viidät ykkään! On se vähän originelli tyyppi, mutta Vanna osaa vaan sanoa tanssia. Tekö tosiaan osaatte lattarit? Totta kai! Kävin talvella salsan alkeiskurssin, että pääsin tänne tanssimaan ja päteen. Tää meni tosi hyvin. I can't do that. Ei ne kunnioi, ne nauraa, sulle nauretaan. No.
Okei, okay, now I'm good. Kaikki häpeä, mäkin häpeä. Terve. No niin, noin kotiin. Stuntataan lentokentälle Pariisin kautta. Katsotaan päästäkö perille, mutta alkaa olla jo vähän matkaväsymystä. Himaa. Yes. Tultiin tänne Havana Loungeen. Panostettiin tässä riisikakkuja. Tää on näitten luksusta. Tosiaan tässä on kyllä sinihomejuustoa ja kinkkuja, mikä täällä päin on ehkä vähän legendaarista. Ihan jees. Kaikki on tämmöstä vähän finger foodia. Suomalaiselle löytyy lihapuulla. Ihan hyvä. Mutta autohan tästä päästään Suomeen. Lähiprismaa, vimpsejä, kaikkea perus Suomi hyvää pitkästä aikaa avot. Mennään Helsinkiin ekaan. Anssi on tilannut meille sen takoainekset himaansa. Ai, kohta päästään herkuttelemaan. Huomasin, että 757 olisi syksyllä lennot ees takas Havannaa. Suosittelen kaikille oikeasti paljon kovempi kuin Thaimaa tai jotain. Niin kuin näette, se on seikkailu, mitä vaan voi käydä, mutta on oikeasti yksi maailman siistempiä maita, missä on käynyt, koska on niin erilainen. Suosittelen kaikille, mutta jos olet aloittelija, niin älä lähde. Air Francella on lennot aika halpoja ja hyvä puoli on se, että voit käydä Pariisissa matkalla. Kävin moikkaa frendejä Pariisissa, näytin äkille vähän mestoja. Sitten päästiin vasta kotiin, mutta oltiin aika loppu tässä vaiheessa. Nyt mä jää. Lupasin lähettää kuubalaisille frendeille, mille meille näyttää kaupassa, ja otin tämän videon, kun laskeuduttiin Suomeen. En tiedä, onko järkevää, että lähetin tämän, mutta niillä on Instagrami nyt siellä kaikilla käytössä. Ne näkee, mitä muualla maailmassa tapahtuu. Varmasti tulee muutosta. Osittain syy on se, että ne kaveras Venäjän kanssa. Osittain syy on se, että tai se siitä johtuen tuli kauppasaarto ja jenkit ei anna sinne mennä mitään sisään. Se pitäisi lopettaa heti. Ihmiset kärsii siellä ihan turhaan. Ja tosi silmiä avaava kokemus oli ja oikeasti kun katsoo tätä, mitä suomalainen kauppa on, meillä on sähköt ja vesi, niin oppii arvostaa sitä, kun oikeasti on mestoja, jossa ei ole mitään. Ja me itketään täällä, että tuleeko ensi talvena joku sähkökatko oikeasti. Meillä on asiat suhteellisen hyvin. Mä tiedän, kun sä oot Suomessa, niin se unohtaa. Sen takia pitää käydä matkustamassa, että pystyy arvostamaan sitä, mitä meillä on täällä. Ei sen enempää saarella. Mä haluan kiittää Levelin porukkaa, Junnua, Miladia, Ekiä. Ja tulevaisuudessa ehkä, tai tulevaisuudessa tulee semmoinen kanava kuin Taste of Life. Ja sinne tulee pienempiä matkaklippejä ketoista ja mestoista. Laita seurantaa, se osoittaa tähän. Ja kiitos Leveli, kiitos katsojat, kiitos kaikki. Nähdään tulevaisuudessa. Peace! Here is our friends.